Tervehdys! Tässä videossa mä olen kysellyt mun katsojilta, mielenkiintoisia kysymyksiä. Ja me käydään näitä vastauksia läpi tässä nytten. Mutta nopeasti ennen sitä, oletko kuullut uudesta Zeldasta, joka tuleepi ensi viikolla? No, meikä poika on ennakkotilannut sen, ja ensi viikon perjantaina kello 00:00, kun se tulee ulos, me pidetään siitä striimiä. Eli siis kun torstai vaihtuu perjantaiksi ensi viikolla, tulee 144p HD Livestream Zeldasta mun kanavalla. Ja jos sinä olet lapsi, jolla on nukkumaan menoaika kello 10, niin sen voi katsoa myös jälkikäteen mun kanavan Livestreamit tabista. Kiitos! Tervehdys rakkaat katsojat! Tänään mä olen kehittänyt tämmösen tosi vaikean kyselyn teille, ja nyt me käydään läpi, mitä väki on tähän vastannut. Meidän ensimmäinen kysymys oli tottakai, milloin synnyit? Me saatiin mielenkiintoisia vastauksia tähän. Useampi mun katsojista oli syntynyt vuonna 69, siis ei 1969, vaan vuonna 69 ajanlaskun jälkeen, ajanlaskun alkamisen jälkeen. Sen jälkeen kun ruvettiin laskemaan aikaa, kyllä te tiedätte. J-Dokin syntymästä. Kolme ihmistä oli syntynyt 6. syyskuuta vuonna 69. Äijät on oikeesti tosi OG-kattoja. Ne on kattonut kirjaimellisesti tuhansia vuosia. Ei mua, mutta asioita. Kuusi ihmistä on myös syntynyt 6. syyskuuta vuonna 420. Entä miksi helvetis toi Googlen niin kun iän postaamisjuttu edes menee niin kun menee ajanlaskun alkuun asti? Meneekö se miinukselle? Voiko sinne pistää, että joo, olin tää dinosaurus 100 miljoonaa vuotta ennen ajanlaskun alkua. Kaksi ihmistä on syntynyt 20. huhtikuuta 1889. Mun ehkä pitäisi tietää, mitä tollon tapahtui. Mä luulen, että tää on joku päivä. 20. Ahaa! No sekin on selvitetty nytte. Hän syntyi silloin. Ulkuussa syntynyt joku, joo, uskottavaa. Sitten täällä on näitä 2000 syntyneitä, ihan muutama. Aika outoa, että kolme ihmistä olisi mukaan syntynyt ensimmäinen tammikuuta, niin kuin mitä helvettiä. Tässä ei muuta ole kans kaikki. Tää on vaan tiivistelmä, näitä vastauksia on ihan vitun monta. Sitten meitsin vuosina on syntynyt hemmätisti väkeä, että harmi, että kukaan ei ole syntynyt niin kuin lähempänä mua, että 12. joulukuuta 01 on meitsi. Minä vastasin omaan kyselyyni, mutta sit siellä on joku muukin syntynyt, on 2. päivä joulukuuta, varmaan Jere. Mutta aika surullista, että ei ole ketään, joka olisi syntynyt silleen samana kuuna kuin minä. Samana vuonna. Ainakaan niin kuin enempää väkeä. 02 on jonkun verran. 03 on tosi vähän, mutta jostain syystä niin kuin IRL:kin 04 on ihan vitusti. Kaikki on 04. Jokainen joka nurkassa on 04. Mutta se on hyvä, koska 04 on jo täysikäisiä. Sä voit sanoa niille paljon asioita. Muistakaa lapset, voitte sanoa 04:lle melkein mitä vaan. Ja se on laillista. Kansi silti vähän varoa, mut voitte sanoa melkein mitä vaan. Ja mukaan niinku kolme ihmistä syntynyt 12. marraskuuta 04 niinku, et toi on tosiaan taisi tammikuus, muka 7. tammikuuta olisi syntynyt 4 ihmistä niinku, et miksi toi ei oo silleen, et RNGL joku 2 on syntynyt samana päivänä? Tai no okei, on se aika monessa kohtaa, mut miten on voinut olla silleen, et RNGL 4 ihmistä, jotka on täyttänyt tämän saman kyselyn, on syntynyt samana päivänä. Varsinkin kun tässä on vaan 2 ihmistä per vuoden päivä. Muutama katsoja on tosi nuori, ne on syntynyt tänä vuonna, ja sit pari katsoja ei oo edes syntynyt vielä. Et joku yksi äijä tulee syntymään tammikuussa 73. 6 ihmistä on syntynyt 6. syyskuuta vuonna 6969. No, mä kysyin, ootko tyty vai pojude? Tää ei valitettavasti enää oo niin, mut alunperin helikoptereita oli enemmän kuin tyttöjä. Tässä on liikaa tyttöjä tässä kyselystä. Mulla on YouTube-statistiikoissa ja IGS lukee, että on joku 99% nakkibileet. Ehkä naiset tykkää täyttää kyselyitä tai jotain. Tai sitten 114 ihmistä valehteli. Ei netissä ole naisia. Seuraava kysymys oli, että paljonko saat riisitestissä? Ja jos et tiedä, mikä on riisitesti, niin täällä on tämmösiä kysymyksiä, että oletko pitänyt käsistä kiinni ja olisiko ollut treffeillä ja tälleen tämmösiä peevo-kysymyksiä. Mä halusin tietää, että oot sä peevo. Tosiaan toimii niin, että sä saat pisteen jokaisesta laatikosta, mitä sä et valitse. Eli mitä vähemmän sä oot tehnyt, sitä enemmän sä saat pisteitä. Tosiaan saatte itse päättää sit, että onko enemmän pisteitä parempi vai vähemmän pisteitä parempi, että joku ettei sieltä 69, aika paskas kore. 80 on kans aikas paskas kore. 100 on tosi paskas kore. Ja se mä just sanoin, että
saatte itse päättää, onko se paska vai hyvä. No paskaskore kuitenkin. 2-2. 37, 50, 40, 28, 26, 76, 67, 420. En jaksa tehdä. Tän kysymyksen olisi voinut skipata. Tämä oli ainoa skipattavissa oleva kysymys, kun mä tiesin, että väki ei jaksa täyttää tota koiraa. Enemmän kuin sää. Seuraava kysymyksemme oli totta kai, antaisitko pikkupusun Niilolle? Ja totta kai tämän pitäisi olla 100%. Kuka nyt ei antaisi ihan, siis ihan pientä pusua Niilolle. Ja no tää aika lailla reflektaa tätä, että muka 18% ihmisistä sano ei. Mä en ymmärrä tota, mut joo. Siinä on kuitenkin 022 vähän harmittuneena, kun onni ei halua mennä raksiin. No seuraava kysymys on Megis vs ES. Ja totta kai jos te ootte seurannut mun kanavaa, niin vastausten pitäisi olla ES, 100%, niin vaikka Megis on, tai vaikka niin kuin uusi ES on pilalla, niin on se nyt parempaa kuin Megis. Megis on ihan paskaa ja sitä ei kuulu kenenkään juua. Mutta jostain syystä 25% teistä on vastannut Megis. Mitä helvettiä? Onko teillä päässä jotain vikaa, mikä sulla viiraa päässä, hä? No tää on tärkeä kysymys. Jos saisit kilon metaa, mitä tekisit? Koska jos minä äkkirikastuisin, niin mä ostaisin semmosen kilon brikin metaa, ei maksais paljon, kävin kattoo, niin mä lahjoittaisin sen sille, joka teille tekee sillä kaikista viihdyttävimman asian. Et tietysti niinku suurin osa väestä niinku vastaa, että joo mä myisin sen. Totta kai se on loogisin asia, mitä tehdä sillä, siitä saa rahaa. Se ei oo viihdyttävin asia. Et esimerkiksi Heikki vastasi, että se ottaisi lusikal siitä niin paljon kuin pystyy ja yrittäisi vetää ne kaikki nenää. Niin ehdottomasti antaisi Heikille siinä tapauksessa sen. Mutta täällä on just myisin, söisin, käyttäisin, vetäisin, myisin, vetäisin, söisin, en mä tiedä, myisin. Vetäisin kaikki ja lähtisin ampuun. No toikin on ihan hyvä. Vaihtaisin virallisen nimeni Valtu Whiteheksi. Se on hyvä. Heisenberg. Täällä on jotkut Heisenberg-fantasiat selvästi. Vicker-tili auki ja rahat tilille. Kyllä. Tilille. Ennottomasti tilille. Poliisit ei kysy mitään, kun ilmestyy joku 10 000 yhtäkkiä vaan tilille. Siis täällä on, myisin, ostaisin läjäpäin autoja, ja sitten myisin kaiken ja ostaisin koko rahalla suolakurkkuja. Suolakurkut ei paljon maksa, saisit ihan vitun monta tynnyriä suolakurkkuja. Vittu, suolakurkut on hyviä oikeesti. Sitten täällä on kysymys. Jos entuudestaan tuntematon numero soittaa, vastaatko puhelimeen? Ja mä mietin, että no kuka helvetti vastaa puhelimeen, jos ne ei tiedä kuka soittaa, mut siis suurin osa vastas kyllä. Mitä helvettiä te teette? Miksi te vastaatte puhelimeen? Se pistää kyllä tekstiviestejä, jos oli tärkeetä asiaa. Ei niihin tarvi vastaa, se on vaan puhelinmyyjä. Se on puhelinmyyjä, poliisi. Jompikumpi. Puhelinmyyjä tai poliisi. Mä henkilökohtaisesti mä en ole vastannut enää vuosiin puhelimeen. Ja mulla on aina puhelin älä häiritse tilalla, että se ei edes niin kuin soi, jos joku muu kuin yhteystietoihin tallennettu kontakti soittaa mulle. Mä en voi ymmärtää teitä. Miksi vastaatte puhelimeen? No sitten mä kysyin, että mikä on paras asia maailmassa? Ja tähän saa kirjoittaa oman vastauksen. Täällä sitten on meikäläinen totta kai ekana. Meitsi on yksi parhaista asioista tässä maailmassa. Sitten on raha. Mä hyväksyn vastauksesi. Pillu, ruoka, ne on myös tosi hyviä. Mä sanoisin, että ne menee myös mun top 10 listalle. Raha, pillu ja ruoka, varmaan top 5 listalla kyllä noi kaikki. Raha varmaan kyllä ykkönen oikeesti, koska sillä saa noi kaikki muut. Sillä saa myös ton pillu ja ruoka. Niin se on käytännössä synonyymi niille kaikille asioille. Onpa itsekäs vastaus. Miksi niin moni on vastannut minä? Tai no mäkin vastasin just minä, mut niinku, totta kai se olen minä, mitä sä se paat? Miten niin minä en olisi paras asia maailmassa? Olavi, huumeet, naiset, riippuu naisesta tosi paljon, nainen voi olla paras asia maailmassa, tai se voi olla paskin asia maailmassa, se on semmonen slideri. Ystävät, mikä vitu gay-ass sä oot, tykkäät jostain sun kavereista, mitä äijä sepaa. Meidän seuraava kysymys olisi totta kai, ujuttaisitko elimesi tämän koiran pakaroiden väliin? Ja siinä on koira, millä on hyvät pakarat, että sen naama on tolleen vähän HD, ja sit sen pakarat on tosi HD. Et mä upscalasin tän tämmöselle ihmeen AI, tiettekö sitä botil tai semmoselle, ja se jostain syystä upscalas pelkästään ton pakarat. Goofy ass dog. Siis jostain syystä suurin osa ihmisistä sanoi ei. Niin kuin eihän se olisi edes homo.
Toi on koira vaan, niin voisit mennä vaan nukkuun sen viereen. Voi joo, voisit mennä vaan nukkumaan sen kainaloon, ei siinä ole mitään, ei ole mitään väärää, mitä sä sepaat. No sitten, tosi tärkeä, kuuluuko ananaspizza? Ja tämähän on selvä vastaus. Makea ja suolainen ei sovi yhteen. Makea ja suolainen ei sovi yhteen. Mutta, tää on 50-50. Mitä vittua? 50% teistä on jotain psykopaatteja. Siis vähemmistö sanoi ei. Mitä tää meinaa? Eikö teillä ole niin kuin makuaistia? Mitä te teette? Mitä helvettiä? Mulla ei ole sanoja tähän. Te oksetatte mua. No, imisitkö upin kullia kontentin vuoksi kyllä vai ei? No, miten tääkin on 50-50? Kyllähän se nyt pitäisi olla 100%. Miten niin ei? En imisi upin kullia kontentin vuoksi. Miten niin et imisi upin kullia kontentin vuoksi? Jos sä oot livestreamis upin kanssa ja sit on koko corner, ime mun munaa, olisiko koko konga corner, niin sitten lupsutetaan, häh? Se on upi, siis toi on niin kuin joku Niilo 22 tulee sua vastaan, ihan sama, haluut sä imeä Niilon munaa vai et, niin sä imet sitä, koska Niilo on niin kuuluisa, että jos se sitä pyytää, sun kuuluu tehdä niin. Sitten mä pyysin, että kerrotte jonkun omavalintaisen jutun. Ensimmäiset 3 vastausta on en. Ei, en kerro. Mitä tää on vaan tyhjä, tää yksi tässä välissä. Ok, en, EAS, ei, penis, juu. Jusu on homo, tykkään autoista. Regeedit, joka tunnetaan myös nimeltä Windows Registry Editor, on graafinen ohjelma sisäänrakennettu Windows-käyttöjärjestelmälle. Rekisteri editori sallii järjestelmänvalvojen käyttäjien tarkistaa Windows-rekisterin tiedot ja tehdä jotain muutoksia. Pikkukoirat on perseäs, true, ne vaan ärisee, ne vaan murisee. Mieläiset tuottaa 2500 kilotonnia kokaiinia Yhdysvalloille vuosittain. Mä uskon ton, mä en epäile tota hetkeäkään. Toi on totta. No seuraavaksi mä totta kai kysyin, millä näistä on kauneimmat kasvot? Onko se Audi? Onko se BMW? Vai onko se Mersu? No totta kai se on BMW. Mutta! Okei, nää on tosi tasoissa Bemari ja Mersu. Mut Mersu on voitolla, mä en tiedä mitä te sepaatte. Mersulla ei ole 4 silmää. Mersu ei ole 4-silmäinen hirviö. Mersu on auto. Ja Audin häviön mä ymmärrän, vaan naiset tykkää Audista. Varmaan kun ne ei ymmärrä markkinakattilan konseptia ja mitä tarkoittaa, että Skoda ja Audi on sama auto. Naiset jostain syystä tuntuu tykkäävän Audeista. Mä en tiedä mikä juttu se on, mutta aina kun kysyy naisilta, että mikä näistä on nätein, okei, jotkut sanoo BMW, jotkut sanoo Mersu, mutta suurin osa sanoo, että Audi on parhaan näköinen. Vaikka Audit rehellisesti näyttää samalta kuin jokainen muukin auto. Se näyttää vaan autolta, geneeriseltä autolta. Te olette taas väärässä. Seuraava kysymys. Onko tämä hattu hieno sun mielestäsi? Tässä on YouTube Jani hatun kanssa. Ja mun mielestä se on hieno hattu. Siitä puuttuu vain sulka siitä hatusta. Vastauksia on. On, kyllä, joo, ei, oo, juu, ei, on, kyllä, totta, vitus. Ihan vitus, kaunis, söpö, hieno, ehdottomasti. Panisin mansikkakakku. Hienompi kuin mitä iteltä löytyy, velho. Miksi laitoit mun isästä kuvan? Sori äijä, jos YouTube-jani on sun faija, mä oon tosi pahoillani. Ihan cute, en voi vastustaa, vitun komea länkkäri. On se YouTube-jani vaan hyvän näköinen, ei siitä pääse yli eikä ympäri. Seuraava kiperä, äärimmäisen kiperä kysymys. 20€ ruokaan vai 20€ röökiin? Kumman valitset, ostatko 2 toppaa röökiä? Vai kaikki nämä safkat ruudulla, teet vähän jauhelihakeittoa siitä. Suurin osa pistäis ruokaan ja osa pistäis röökiin. Tää on vain true röökibossit voi elää röökillä. Ne vaan syö sitä niinku se yks mummo sillä videolla. Kyllä te tiedätte sen videon, missä mummo syö sitä röökiä. Kyllä te tiedätte sen videon, missä mummo syö röökiä. Mitä sä selität? Tää on NPC-testi. Oletko elossa kautta olemassa? Osaatko vastata tähän kysymykseen? Oletko elossa kautta olemassa? Vastauksia on... Valitettavasti. Olen, en tiiä kai. Justi salee, ei, juu, en mä tiiä, en mä muista. Juu, vissiin, ehkä, luulisin, kyllä, valitettavasti. Hänin tuskin, kait, elomas, homo,
Kyllä, piste. En kauaa. Valitettavasti en kerro. On she kautta it. Eli esine. Olen ainoa todellinen ihminen tässä simulaatiossa. Te kaikki muut olette NPC ja tiedostan tämän, mutta silti elän Matrixin orjuudessa. Valitsisitteko mieluummin Ullan vasemmalla vai kehan oikealla? Mä sanoisin Ulla, koska keha on retu ja haisee paskalle, mutta te olette selvästi eri mieltä. Ulla sai paljon vähemmän vastauksia kuin keha. Johtuu varmaan siitä, että keha on hauska nimi. Nauratte, kun se on vähän niinku keha. Hän on kehari. Kehariina. Oikein kaunis kissa on keha myös. Oikein kohtelias. No, mikä on sinun kullisi nimi? Minun kullini nimi on Kohtupora. Kulli. Aika paska nimi. Toi on niinku nimeset sun lapsen lapseks. Hei lapsi, tule tänne. Tai hei poika. Unohdit sun aseen. Matti, Jorma, Jusu. Ei ole. Petri, Markus, Jaakko, Kalle, Pikkuukko. Pikkuukko on aika hyvä. Kullervo, Upi. Simo, Kullervo, Jusu. Ei silloin nimeä, mitä vittua, sä oot vitun outo. Kyllä nyt kuuluu jokaiselle itseään kunnioittavalle miehelle olla niiden kullille nimi. On vastattu Jari, Jorma, Jukka. Nää tykkää kovasti näistä J:llä alkavista nimistä selvästi. Ei nimeä, miten niin ei nimeä? Norppa, Nahka, Jare, Muhammed, Yli, Kersantti, Pallituksen puheenjohtaja, Katka, Rapu, Timo, Mr. Invisible, Boris, Iskender, vittu Iskender kebab. Hei muija, ootko valmis syömään mun Iskender kebabin? Aa, nyt tulee soosia! Hyväksikäyttäjää. No viimeisenä kysymyksenä. Mitkä ovat kaksi parasta rikosta toteuttaa yhtä aikaa? Eli aika moni sanoo, että ei saisi tehdä kahta rikosta yhtä aikaa. Mutta jos sä olisit tekemässä kaksi rikosta yhtä aikaa, niin mitkä ne olisi? Onko se esimerkiksi julkisuus, alastomuus ja väkivallan ja virkavallan väkivaltainen vastustaminen? Onko se huumausaineen rikos ja julkinen alastomuus? Onko se huumausaineen käyttörikos ja törkeä hyväksikäyttö? Niin kuin, että mitkä on kaksi parasta rikosta, mitä tehdään yhtä aikaa? Rattijuopumus ja ylinopeus. No joo, se on ihan hyvä. Se on ihan hyvä, siitä on hyvä alkaa. Murha ja raiskaus. Se on ihan valid. Rattijuopumus ja pankkiryöstö. No joo, täällä on monta rattijuopumus enjoyer. Itse sanoisin oikeesti, että julkinen alastomuus ja virkavallan väkivaltainen vastustaminen. Sitten jättekö juo siihen päälle vielä pullon resilarii silleen, että lentää kunnollinen vesiripuli. Ja sitten kun painii niiden poliisien kanssa ilman vaatteita, niin paskantaa niiden päälle. Miettikää, kuin vittumaista se olisi niille poliiselle. Ja sit sä olisit vielä niin hyvis, että ei edes haittaisi joutua putkaan. Huumausaineen rikos ja virkavallan väkivaltainen vastustaminen, toi on hyvä kombo. Toi on klassinen kombo. Verojen kiertäminen ja huumennarg. No ne on kaksi hyvää rikosta kanssa, mä sanoisin. Ne ei vahingoita ainakaan ketään muuta, ne on uhrittomia rikoksia, paitsi tietysti veronkierto sit saa tosi isot tuomiot, koska millä helvetillä Sanna-Marin nyt ostaa sen aamupalat, jos sä et anna sille rahaa? Millä italialaiset pitää 4-päiväisen työviikon, jos sä et laita niille rahaa? Miettikää nyt vähän muitakin. Miten Petteri Orpo saa 4. kartanon? Kun tätä lukee, niin selvästi parhaat rikokset on julkinen alastomuus, huumausaineen käyttörikos, rattijuopumus, virkavallan väkivaltainen vastustaminen ja veropetos. Näistä 5, jos jonkun hauskan kombon löydät, niin se on todennäköisesti hyvä rikos tehdä. Mutta anyways, tää oli tämmönen kysely tällä kertaa. Tässä kuussa pian tulee sitä meemivideoa ja muistakaa tulla sinne Zelda-liveen sitten, että kiitos kun katsoitte ja nähdään ensi videossa.